Haluaisin sanoa muutaman sanan mun tämän hetken tilanteestani. Tuon marraskuun loppu ja puolen kuukauden päästä ilmestyi mun kirja, Seksi orakkeli. Ja mä kirjoitin sen viime kesänä, puolitoista vuotta sitten kesällä, 2019. Ja silloin mun elämä oli niin kuin erilaista kuin se nyt on. Mä olin niin sanotusti terve silloin. Ja kuka sitten mulla todettiin munuaissyöpään. Ja mä menin nopeasti sen prosessin leikkauksessa. Ja sitten todettiin myös keuhkoissa pesäkkeitä. Ja ne sitten kuvataan taas tammikuussa ja sen mukaan sitten katsotaan, että mitä hoitomuoto mulle tulee. Että tässä nyt kuukauden on ollut aika tuolla terveellisessä elämäntavassa, että mä en käytä yhtä alkoholia, en sokeria, en suolaa, en lihaa, kalaa kylläkin. Ja koitan niin olla silmä stressiä. Sen leikkauksen jälkeen mä pikkuhiljaa rupesin tervehtymään ja kahden viikon jälkeen mä rupesin kävelemään ulkona, nyt mä kävelin ihan mukavasti. Ja koitan saada mun kuntoa nostettua ja mun keuhkien kapasiteettia taas nostettua myös ja että siihen tulee vaan mitä ehkä tulee. Niin ja että mun tää vastustuskyky, niin kuin immuniteetti niin kuin kasvaa. Myös erilaisia lisäravinteita. Niin nyt sitten mä olen tässä ja niin kuin elämä ihan niin kuin ylös alasi. Toisaalta sellainen aivan erilainen juttu kuin mitä mä aikaisemmin tein elämässäni. Että Amelit on 40 vuotta, mulla oli 20 vuotta ekologinen remontti- ja rakennusfirma täällä Hollannissa. Ja mä pidin paljon erilaisia ryhmiä ihmisille, ripetin ryhmiä, mindfulness-ryhmiä, mitä tahansa, paljon erilaisia juttuja. Ja sitten se, että mä lopultakin sain istettua 2 kuukaudeksi ja tuolla, niin kuin, tuolla pikavauhtia tuli se kirja, jotenkin se tuli mun lävitse. Ehkä se kaikki, mitä mä elämässä kokenut, se tuli tässä. Kaikki mun matkat ympäri Eurooppaa, maailmalla, mitä mä oon kiertänyt. En pelkästään turistina, mutta ihan osana yhteiskuntaa. Ihmisten luona ollut ja Intia. Se kaikki tuli niin kuin siihen kirjaan. Samalla se oli niin kuin semmoinen mun elämän tapahtumien jana, mutta samalla se on fiktiota. Että on niin vaikeaa ruveta tuolla kirjoittaa niin kuin ihan suoraan omasta elämästä. Tai helpompaa laittaa semmoisen tietynlainen fiktiiviseen rooliin siinä ihminen ja sitten tuoda siihen tapahtumia. Niin kuin esimerkiksi tapaaminen gurun kanssa, niin ja se ei normaalisti ole mahdollista. Mutta kirjassa tämä ihan henkilökohtaisesti tapaa tämä päähenkilöä. Maailman gurun ja juttelee ja keskustelee syvällisiä asioita. Jotenkin se niin kuin mielikuvituksen tuominen siihen kirjoittamisen, niin sen, kun joka päivä mä liikuin siinä ja joskus oli hyvin vaikeaa olla ja miten mä jatkan. Ja sitten taas tuli uusi semmoinen impulssi ja se liikkui se energia siinä kirjassa. Ja mä olen sellainen nimeksi Seksin orakkeli. Se on semmoinen kaksimuotoinen viesti, että kirjassa on paljon seksuaalisuutta. Se on myös orakkelimaisuutta, että siinä on semmoista niin kuin viestintuojaa. Uskallusta lähteä syvempään kohti itseensä seksuaalisuuden erottisuuden myötä ja sitä kautta liikkuu kohti henkisyyttä, mutta samalla hyvin maanläheisesti, jalat maassa. Ja jotenkin siinä myös se tietysti, että koska se on mun oma kustanne, eli siinä on hyvin paljon sitä, mitä mä kirjoitin, siinä on sanamuodot, että sitä ei ole kustannustoimittajat muokanneet oman näkemyksen mukaiseksi. Siinä on samalla ilman raakilemaisuutta.
Siinä jokaisella voi lukea ja katsoa, että hei, että voiko tuon tuolla sanoa? No, mä sanoin sen. Ja siinä voi samaistua tai olla samaistumatta, mutta se ei takaan, että sieltä ketään kylmäksi se kirja. Ja kun mä katson tätä mun elämää, niin jotenkin, että miten tästä eteenpäin? Jotenkin mun pitää luopua tästä kirjasta, tästä lapsuisesta, jonka mä niin kuin sain aikaiseksi. Ja katso elämää eteenpäin. Mutta tietysti tässä hetkessä, koska mun tulevaisuus on tietysti niin kuin vähän pilvien peittämä nyt. Ja se koskettaa tulevaisuudesta. Ja samalla mä niin kuin tunnen sen, että tämä tilanne niin se on niin kuin tuonut niin paljon ihmisiä omaa lähemmäksi. Puolen ja toisen sekä, että se on tuonut mun lähemmäksi ihmisiä. Ja ihmiset on tullut mun luokse enemmän, että on semmoinen välittämisen energia. Siitä mä oon kiitollinen. Tietysti kyllä sitä niin kuin toivoisi, että, että se niin kuin tässä muodossa olisi tässä kuolemanläheisyydessä. Mutta kun ei voi mitään. Se nyt vaan nyt kävi niin. Ja tietysti otin kaikkeni, että mä tästä selviän. Ja tuntuu, että se, niin kuin, se tuki, jota mä saan ihmisiltä, niin se tukee niin kuin sitä mun sisäistä tietäni. Että, niin kuin mä elämässä on niin paljon, tein yksin asioita, niin kuin pyrtin firmaa ja treenasin kaikki rankkujuttuja. Yksilö, urheilu ja muuta. Ja oli aina sillä, että mä pärjään. Ja silloin, kun mä vaimo kuoli 19 vuotta sitten täällä Hollannissa, niin se oli ihan mieletön prosessi niin kuin kasvattaa mun 8-vuotias poika. Mutta mä pärjäsin siinä. Ja tietysti mä sain myös jonkun verran apua ihmisiltä. Mutta kun se on paljon yksinäisiä hetkiä myös. Ja ehkä se on nyt siinä sitten, että alkoi oikeastaan eläkkeellä sitä yrittämisestä. Ja musta tuntuu, että niin tuon kirjan kirjoittaminen oli semmoinen tietynlainen, sen piti puskea eteenpäin, sen piti saada ne sivut kasaan, mutta samalla myös olla joustava sille sisälliselle äänelle, joka sieltä liikutti mua, että mä lähden niin kuin suorittamaan jotain, vaan että mä annan myös itselle mahdollisuuden siihen, että se ei onnistukaan. Ja mä kuvaan sitä prosessia siinä mun kirjassani, että joskus se ei vaan onnistu. Ja siinä mielessä se kirja voi olla jokaiselle ihmiselle semmoinen niin kuin peili siitä, että et me vaan yrittää kaikkemme, totta kai on hyvä yrittää. Ja sitten aina toisena hetkenä luovuttaa. Antautua siihen kykenemättömyyteen, siihen, että mä oon tehnyt ja sitten mä vaan annan sen kaiken olla. Ja sitten se avaa taas uusia polkuja siellä sisällä, uusia tuntemuksia, uusia ajatuksia, uutta syvällistä tajuntaa. Ja sen takia ystävät. Tällä hetkellä se on mulle tarjottavana teille, tämä kirja, jonka kirjoittamisen 40 vuotta mun elämästä, aikuiselämästä, niin mä pystyn sen kirjoittamaan. Et tsekkaa se ja pidetään peukkuja toisillemme, pidetään huolta toisistamme itsestämme, rakastetaan itseämme, halitaan itseämme ja rakastetaan toisia. Hyvää joulua teille joulualusta.